Hei jää! Mä laitan tähän heti perään tämän toisen videon lista asioista, josta mä tykkään. Let's go! Minä tykkään vähän väljistä tai löysistä huppareista ja teepaidoista. Vähän. Jos se on semmonen 5XL, johon mä hukun, niin se menee jo överiksi. Mut semmonen niinku vähän oversize. I love it. Tämä mun kaulakoru. Tää ei ehkä ookaan niin random. Ootte varmaankin nähnyt tän kaulakorun mun päällä vuodesta 2015 eteenpäin, koska se oli se hetki, kun mä päätin, että mä en tuu enää ikinä ottaa tätä kaulakorua mun päältä pois. Olen siis ottanut sen pois muutamia kertoja. Mä sain tän kaulakorun mun rakkaalta ystävältäni Emmalta, ja jotenkin tää vaan niinku, tää on kasvanut muuhun kiinni. Mä en niinku voi kuvitella itseäni ilman tätä kaulakorua, mikä on järkyttävää, koska mun mielestä materiaan ei tulisi ikinä kiintyä niin vahvasti, mutta no can do! Mä tykkään ajamisesta. Ja mä tykkään ajaa joko yksin tai sitten jonkun seurassa, mut siinäkin tilanteessa silleen, että mä oon ratin takana. Mut jotenkin tykkään sellaisesta ajamisesta, jos ei ole mitään tiettyä päämäärää tai aikapainetta. Silleen, että mä vaan istun ja ajan. I love it. I love it so much. Mä tykkään lehmistä. Siis minusta lehmät on maailman suloisimpia elukoita. Jos mä voisin hankkia itelle lehmän, mä hankkisin itelleni lehmän. Ja muutenkin siis mä haluaisin omistaa maatilan, jossa mulla olisi kaikkia elukoita, mulla olisi lampaita, mulla olisi possuja, mulla olisi lehmiä, mulla olisi kanoja, mulla olisi oma pieni puutarha, jossa mä kasvattaisin ruokaa. Tää on kyllä tosi ristiriidassa mun näyttelijäunelman kanssa, mutta... Tai sit ei! Mä tykkään kans tomaattipastasta, jonka päälle on laitettu ihan älyttömän mukava määrä parmesaanijuustoa. Mut sen tomaattipastan pitää olla niinku mun reseptin mukainen. Mut mikä tahansa muu tomaattipasta ei kelpaa. Ja sit jos siihen mukaan saa vielä tilkan punaviini, niin... Punaviinista puheen ollen, mä tiedän, että punaviini herättää mielipiteitä. Jos olette joskus pohtineet, niin minä olen sellainen yksilö, joka paljon mieluummin juo punaviiniä kuin olutta, tai vaikka skumppaa tai valkoviiniä. Ja jos pysytään vielä vähän sen ruokalinjalla, niin mä tykkään pätkis- ja salmiakkisuklaasta. Mä tykkään muumeista. Ja mikä olisi tällainen video ilman ihmisryhmää, josta tykkään? Mä tykkään ihmisistä, joiden kanssa mulla on aidosti turvallinen olo ja sellainen fiilis, että mä voin olla aidosti oma itteni. Niinku sellaiset ihmiset vaan niinku, they make my day, they make my life, they are precious. Ja niitä pitää suojella. Jokaisella pitäisi olla edes yksi tyyppi elämässä, jonka kanssa kokee, että ei tarvii yhtään peitellä omaa persoonaa. Et voi vaan niinku pahoittelematta olla oma itsensä. Ja tietää, että ei tuu tuomituksi tai... Ei tuu saamaan outoja katseita tai outoja kommentteja, niin sellaiset ihmiset on parhaita.